päivämäärät. Päivämäärät. Tässä videossa me opettelemme lukemaan päivämäärät. Keskitymme siihen, miten luetaan kuukaudet. Katso. Tämä luetaan 7. syyskuuta. Huomaa, että piste luvun jälkeen merkitsee järjestysluvun. 7. Mutta mitä jos sama päivämäärä kirjoitetaan näin? Tämä luetaan 7.9. Katsotaan, miten kaikki kuukaudet luetaan tässä muodossa. 6.1. on loppiainen. 6.1. on loppiainen. 14.2. on ystävänpäivä. 14.2. on ystävänpäivä. 6. Huomaathan, että tässä on mahdollista ilmaista päivämäärä kahdella eri tavalla. Kahdeksas kolmatta on naistenpäivä. Yhdeksäs neljättä on suomen kielen päivä. 1.5. on vappu. 25.6. on juhannus. 6.7. on Eino Leinon runon ja suven päivä. 10.8. on Laurin nimipäivä, syksyn ja koulun alku. 23.9. on syyspäivän tasaus. 10.10. on Aleksis Kiven päivä, suomalaisen kirjallisuuden päivä. 14.11. on isänpäivä. 25.12. on joulupäivä. Opiskelun iloa ja kerrothan meille terveisiä kommenttikenttään. Moi moi!